Moikka! Mä oon Milla Vetonaulasta ja tässä videossa tarkastellaan EUn tekoälyasetusta AI Actia. Tekoäly on jo osa meidän kaikkien arkea, usein myös ihan huomaamatta. Oli se sitten chatbotteja asiakaspalvelussa tai algoritmeja suosittelemassa meille sisältöä tai tekoäly tukemassa päätöksentekoa eri aloilla, niin tekoäly tarjoaa totta kai merkittäviä mahdollisuuksia, mutta siihen liittyy usein myös riskejä. Tämän EUn tekoälyasetuksen eli EU AI Actin tavoitteena on varmistaa, että tekoälyä käytetään turvallisesti ja läpinäkyvästi ja perusoikeuksia kunnioittaen ihan koko Euroopan unionin alueella. Samalla tämän asetuksen avulla pyritään luomaan yritykselle yhteiset pelisäännöt. Tämä EUn tekoälyasetus on ensimmäinen laaja-alainen tekoälyä koskeva lainsäädäntö, ja sen tarkoituksena on varmistaa, että EUn alueella markkinoille tuotavat ja käyttöön otettavat tekoälyjärjestelmät ei vaaranna ihmisten terveyttä tai turvallisuutta tai perusoikeuksia. Ja tämä asetus on suoraan sovellettavaa EU-oikeutta ja koskee niin julkisia toimijoita kuin yksityisiä toimijoitakin. Ja sitä sovelletaan siis silloin, kun tekoälyjärjestelmä tai yleiskäyttöinen tekoälymalli tuodaan EU-markkinoille tai otetaan käyttöön EU:ssa. Eli tekoälyjärjestelmä on konepohjainen järjestelmä, joka toimii ainakin osittain itsenäisesti ja pystyy muuttamaan toimintaansa käytön aikana eri kokemusten tai uuden tiedon perusteella. Ja yleiskäyttöinen tekoälymalli puolestaan on yleisluontoinen, monenlaisia tehtäviä suorittava tekoälymalli, jota voidaan integroida sitten erilaisiin järjestelmiin tai sovelluksiin. Keskeistä tässä on, että tällä asetuksella pyritään ohjaamaan tekoälyn käyttöä vastuulliseen suuntaan, ei estämään mitään innovaatioita. AI Act-tekoälyasetus tuli voimaan jo elokuussa 2024, mutta velvoitteet astuvat voimaan vaiheittain aina elokuuhun 2027 asti. Ensi elokuun alussa 2. elokuuta tulee voimaan yleiskäyttöistä tekoälyä koskevia velvoitteita. Ja yleiskäyttöisiä tekoälymalleja koskevat velvoitteet sisältää esimerkiksi läpinäkyvyysvaatimuksia, dokumentointivelvoitteita sekä mahdollisesti myös riskienhallintavelvoitteita riippuen ihan sen mallin kyvyistä ja laajuuksista. Ja riskeistä puheen ollen tämä EUn tekoälyasetuksen perusta on riskiperusteinen ja se lähestymistapa siihen kokonaan on riskiperusteinen. Ja se tarkoittaa, että kaikki tekoäly ei ole samanlaista, eikä sitä niin ollen pystytäkään säädellä samalla tavalla. Ja tämä asetus jakaa tekoälyjärjestelmät 4 eri pääluokkaan. Meillä on ensimmäisessä luokassa kiellettyjä tai ei-sallittuja tekoälyn käyttötapoja. Siinä on kaikkein haitallisimpia tekoälyn käyttötapoja kokonaan kielletty. Esimerkiksi käytännöt, jotka on EUn arvojen tai perusoikeuksien vastaisia. Esimerkiksi manipulatiivinen tekoäly tai tietyt profilointiin ja valvontaan liittyvät ratkaisut. Toinen luokka on suurriskiset tekoälyjärjestelmät, ja suurriskisiksi järjestelmiksi luokitellaan sellaisia järjestelmiä, joilla voi olla merkittävää vaikutusta ihmisten elämään esimerkiksi koulutuksessa tai rekrytoinnissa tai sosiaalietuuksien myöntämisessä tai kriittisessä infrastruktuurissa. Ja näihin kohdistuu kaikkein laajin säätely. 3. luokkana meillä on matalan riskin tekoälyjärjestelmät, ja matalan riskin järjestelmät ja niitä koskee pääasiassa avoimuusvelvoitteet. Ja käyttäjälle täytyy esimerkiksi kertoa, jos hän on vuorovaikutuksessa tekoälyn kanssa. Esimerkiksi chatbotit on hyvä esimerkki tästä. 4. luokka on sitten vähäisen tai minimaalisen riskin järjestelmät, ja näille ei aseteta tämän tekoälyasetuksen perusteella sitten erityisiä velvoitteita. Suomessa Traficom toimii keskeisenä viranomaisena EUn tekoälyasetuksen liittyvässä ohjeistuksessa ja viestinnässä. Ja Traficomin sivusto tarjoaa ajantasaista tietoa tästä asetuksesta ja sen sisällöstä ja velvoitteista ja kansallisesta toimeenpanosta. Ja esimerkiksi myöskin koonnut hyvin yhteen tekoälyn eri toimijat. Ja linkit näihin sekä sitten muihin tekoälyasetuksen materiaaleihin löytyy sitten tämän videon tiedoista. Mutta
Tekoälyasetus ei siis koske vain yhtä toimijaa, vaan koko sitä toimitusketjua. Ja keskeisiä toimijoita meillä on tarjoaja, joka kehittää tai kehityttää sitä järjestelmää tai yleishyötyistä tekoälymallia ja saattaa sen markkinoille tai ottaa sen käyttöön sitten omalla nimellä. Sen lisäksi meillä on maahantuojia, jotka tuo sinne EU-markkinoille niitä järjestelmiä jostain EUn ulkopuolelta. Jakelijat on puolestaan niitä, jotka saattaa sen tekoälyjärjestelmän saataville EUn markkinoille, mutta ei ole sitten tarjoajia tai maahantuojia. Käyttöönottaja on sellainen, joka käyttää tekoälyjärjestelmää omassa toiminnassaan, esimerkiksi organisaatio tai viranomainen. Se, mitä velvollisuuksia näillä toimijoilla on, vaihtelee aina riskiluokan ja sen toimijan roolin mukaan. Esimerkiksi suurriskisten järjestelmien velvollisuuksia voisi luokitella riskienhallintajärjestelmiä, teknistä dokumentaatiota, logitietojen keräämistä, ihmisen mahdollisuutta valvoa niitä järjestelmiä ja myös totta kai kyberturvallisuutta ja tarkkuutta niiden järjestelmien kanssa. Käyttöönottajan velvollisuuksia puolestaan on sitten sen käytettävän järjestelmän käyttö sen tarjoajan ohjeiden mukaisesti ja varmistettava, että henkilöstöllä on riittävä osaaminen sen järjestelmän käytöstä ja seurattava järjestelmän toimintaa ja ilmoitettava aina, jos on mitään vakavia poikkeamia. Kun tekoälyjärjestelmiä kehitetään, niin tämä EUn tekoälyasetus edellyttää testiympäristöjen käyttöä, eli niin sanottuja hiekkalaatikoita tai sandboxia. Erityisesti kun kohteena on sitten nämä suurriskiset tekoälyjärjestelmät. Ja niiden tarkoituksena on tukea innovaatioita, mutta mahdollistaa se tekoälyn kokeilu valvotuissa olosuhteissa ja auttaa toimijoita täyttämään sitten käytännössä kaikki vaatimukset, mitä niille on asetettu. Tekoälyasetus ei ole vain säätelyä ja sääntöjä, vaan se on myös ihan luottamuksen rakentamista. Ja kaikki tekoäly ei ole samanlaista ja sen takia myös sitten riskit ratkaisee, miten niitä säännellään. Suurin osa tekoälystä kuuluu matalan tai vähäisen riskin luokkiin, mutta se vastuu jakautuu koko sille toimintaketjulle totta kai. Tavoitteena on turvallinen ja vastuullinen tekoälyn käyttö, ei innovaatioiden estäminen.